Kantele liitto järjestää kansainvälisen kanteleyhtyökilpailun Tampereella. Tänä viikonloppuna jo homma käynnistyy sitten virallisesti huomenna lauantaina. Studiossa on tällä hetkellä Kantele liiton puheenjohtaja Senni Eskelinen ja tuottaja Maija Kauhanen. Oikein hyvää iltapäivää. Samoin, kiitos. Niin, huomenna käynnistellään sitten kantelekilpailu ja minkälainen ohjelma onkaan tulossa? Todella monipuolinen ohjelma, eli meillä on soittajia ihan 3-vuotiaasta taisi olla nuorin ja sitten on ihan pitkän linjan ammattilaisia tulossa soittamaan. Että tosi on laaja ohjelma ja on kansanmusiikkia ja klassista musiikkia ja muuta musiikkia. Kantelehan monesti mielletään hyvin suomalaiseksi perinnesoittajaksi, mutta nyt kun puhumme kansainvälisestä kilpailusta, niin kuulin, että muun muassa Japanista asti on sitten porukkaa tulossa. Kyllä. Kanteleella on itse asiassa, tai kantelekansoja on tutkitusti 16 erilaista olemassa. Kanteleella on paljon sukulaissoittimia ja myös näitä suomalaisia kanteleita soitetaan sitten. Et meillä on Japanissa muun muassa tämmöinen Kanteleliiton sisaryhdistys, josta tulee sitten soittajia myöskin kilpailuihin mukaan. Et pitkin maailmaa kuullaan kanteleita. Ja kymmeniä satoja soittajia viikonlopun aikana. 380 soittajaa on ilmoittautunut kilpailuun, että suurimmat kilpailut on Kanteleliiton historiassa. Jos mennään huomiseen lauantaihin, mitä kaikkea huomenna lauantaan, kun lähdetään kilpailun merkeissä liikkeelle, mitä silloin tapahtuu? Eli huomenna on Kantele Kimara nimellä kulkeva lasten tapahtuma, joka kestää koko päivän. Eli siellä on ala-asteikäiset soittajat vuorossa. Sitten on taidemusiikkia lauantaina ja loppukonsertti ja Kimaran palkintoja, joka on kello 19, sekä myös flashmob, josta Senni osaa sanoa enemmän. Joo, eli meillä on tuolla Koski-keskuksessa kello 17.30 tämmöinen kantele-tempaus, jonne odotamme vähintään 100 kanteleen soittajaa paikalle, ja siellä esitetään tämmöinen mukava laululeikki-niminen kanteleelle tilattu tilausteos tuolta Soili Perkkiöltä muutama vuosi sitten, ja tosiaan sinne voi tulla paikan päälle ihmettelemään ja kuulemaan kantele musiikkia kello 17.30 Koski-keskukseen. Ja teillä on täällä studiossa suorassa lähetyksessä mukana myös kannella. Kyllä, ja tietysti on. Kun on näin kaunis ääni kanteleella, niin täytyy sitä kuunnella. Eli kuunnellaan tähän väliin hiukan kaunista kanteleen soittoa. Joo, eli soitan tämmöisellä Saarijärven kanteleella, joka on tuolta Keski-Suomesta, ja soitan semmoisen itse asiassa puhalinsoittaja Teppo Revon, myöskin kanteleen soittaja, mutta tämä on tämmöinen puhalin kappale, jonka teille nyt soitan. Thank you.
Täytyy sanoa, että erittäin upealta kuulosti. Maija Kauhanen soitti, tapahtuman tuottaja. Kiitoksia paljon. Kiitos. Jos ajatellaan tätä Väinämöisen soitinta tarkemmin, perinteet tietysti kantautuvat hyvinkin pitkälle. Mikä teidät saa soittamaan nimenomaan kannelta? No mun mielestä siinä on hieno ääni. Ja se soveltuu kyllä tosi monenlaiseen musiikkiin, niin soolosoittimeksi kuin yhtyessoittimeksikin. Ja mun mielestä erottuu se ääni tosi kuitenkin hyvin esimerkiksi kitarasta tai mandoliinista tai muista tuommoisista ehkä enemmän käytetyistä kielisoittimista. Ja Kantele on tosi tämmöinen niinku moniulotteinen soiti, että on olemassa tosi monenlaisia kanteleita, että varmasti jokaiselle kanteleen soittajalle löytyy omanlaisensa kantele-tyyppi tästä kantele-perheestä, mikä meillä on, että tosiaan viisikielisestä kanteleesta sinne jopa yli 40-kielisiin kanteleisiin soittimia on olemassa, niin myöskin se semmoinen sointikirjo on aika valtava, mikä siihen väliin mahtuu. Niin, sen niin olet voittanut lukuisia Suomen mestaruuksia kanteleen soitossa muun muassa soolona ja sitten toki myös eri kokoonpanoissa. Milloin itse aloitit kanteleen soiton? Mä oon aloittanut jo 3-vuotiaana just tämmöisellä viisikielisellä kanteleella ja siitä asti on sitten jossain vaiheessa kasvanut se kielten lukumäärät. Nykyään mun ehkä pääinstrumentti on sitten semmoinen 39-kielinen konsertti ja sitten myöskin sähköinen sähkökantele. Että tosiaan ihan lapsesta saakka on kantele kulkenut matkassa. Mites Maija, milloin ensimmäisen kerran tuli soitettu? Varmaan siinä 2-3-vuotiaana muskarissa taas mansikka ja mustikka soinulla on aloiteltu, että siitä asti sitten. Taivaalla alkoi siitä. Tykkäätte myös kumpikin toki soittaa rockia ja jatsia hyvin erilaisissa kokoonpanoissa. Onko kanteleen soittu sitten jonkunlaista vastapainoa nimenomaan tälle tyylille vai voiko kanteleella myöskin rokata? No kanteleellahan voi tietysti rokata ja nimenomaan nämä muinaiset soittajat, jotka on olleet jostain syystä hyvin paljon, niin kun tämä on ollut aika miesvaltainen ala jo muinoin, niin he ovat varmasti omana aikana erittäinkin paljon rokanneet just kanteleella. Mutta mä uskon, että tämän päivän soittajat tekevät kanteleella juuri sellaista musiikkia, mitä oma sydän sanoo, että meillä on mahtavia kanteletaiteilijoita ympäri maailmaa ja monet tekee omaa musiikkia genreistä ja musiikkityyleistä hirveästi niin kuin piittaamatta, että yli genre-rajojen kuullaan kanteletta ja nimenomaan just eri kokoonpanoissa ja soolosoittimena ja erilaisissa produktioissa ja teatteri- ja tanssimusiikissa, että koko ajan enemmän ja enemmän erilaisissa yhteyksissä. Jos mennään tästä päivästä hiukan tulevaisuuteen, niin minkälaisia tulevaisuuden haaveita teillä on nimenomaan kannelsoiton lomassa? No, päästä soittamaan kanteletta erilaisiin tapahtumiin, erilaisille lavoille ja festareille ja viemään kanteletta yleisölle, koska kantelekentällä tapahtuu tosi paljon, mutta sitten loppujen lopuksi sitten monet ihmiset ei tiedä, mitä kanteleella voi tehdä. Et monesti just tulee niitä kysymyksiä, että ai voiko kanteleella soittaa rockia, voiko soittaa vaikka klassista musiikkia, niin voi. Ja sitä tapahtuu tosi paljon, mutta vaan enemmän niinku ihmisten tietoisuuteen tätä kanteletta. Niin, varmasti hyvin paljon on ennakkoluuloja ajatellen, että puhutaan vanhasta soittimesta, niin täytyy vanhaa tyyliä myös edustaa tämän musisoinnin. Monenlaista voi tehdä, että ennakkoluuloja ja ennakko-oletuksia on monenlaisia, mutta kyllä paljon ihmiset tulee monesti aina kiittelemään, että ihana kuulla kanteletta. Kansainvälinen kanteleyhtyö kilpailu Tampereella käynnistyy siis huomenna lauantaina. Sunnuntaina jatketaan, sunnuntaina on myös tuo päätöspäivä. Minkä takia paikan päälle kannattaa tulla? Molemmilla aukesi yhtä aikaa suut innokkaasti. No ensinnäkin siellä kuulee just tätä monenlaista kantelemusiikkia, että musiikkityylejä on just hyvin paljon, että siellä on taidemusiikkia ja sitten on kansanmusiikkia ja sitten on varmasti tässä musiikkisarjassa kuullaan varmasti just poppia ja jatsia ja varmaan sitä rockiakin sieltä kuullaan, että monenlaista kantelemusiikkia ja tämä on varmasti aika hieno semmoinen kattaus niin kuin yli näiden musiikkityylien myöskin ikäjakauman, että on harrastajia ja lapsia ja sitten on ammattilaisia, että kaikki on nyt samassa paketissa tässä tapahtumassa, että
hyvin monipuolista kantelemusiikkia on tarjolla. Eli sinne kannattaa osallistua. Tähän loppuun kuulemme vielä hyvin rauhoittavan teoksen iltapäivän kunniaksi. Rauhoittava ja rauhoittavan mä tein. Mä voisin soittaa vähän jotain räväkämpää. Niin. Vielä haluaisin sanoa, että kaikkiin tapahtumiin on siis vapaa pääsy, että tervetuloa. Mä soitan nyt vähän tämmöistä vähän perinteisempää polkkaa. Kiitoksia oikein paljon Maija Kauhanen, ja studiovieraan oli toki myös Kanteliiton puheenjohtaja Senni Eskelinen. Oikein hyvää huomista ja viikonloppua, ja kiitos oikein paljon vierailusta. Kiitos teille.